Muista se pieni myönnytys silloin noston aikana sisäkädellä. Väärä? Väärä edelleen. Nyt on oikea, hyvä. Jäät vaan istumaan. Jalat alas ja haet vähän syvempää istuntaa vielä. Hyvä. Ota se vaan vähän takaisin ja siirret uudestaan laukkaan. Joo, hyvä. Vähän voit ratsastaa eteenpäin. Pidät kuitenkin kädellä vastaan, että se pysyy siellä. Noin. Joo. Ja istut. Ratsastat myöskin ulkoavuilla. Hyvä. Hyvä. No niin. Ja sit siirrät sen itse pois. Sit voit vaihtaa.